Tällä videolla käymme läpi elektrolyysin perusteet. Opimme, miten kenno rakentuu ja mitä reaktioita kennossa tapahtuu. Materiaalit ja oppitunnin on valmistellut Matchbody Noviasta, mutta suomenkielisellä videolla äänessä on Hannu Kivilinna Tamkista. Suomenkielisen selostukseen on lisätty pari pientä yksityiskohtaa. Aloitetaan tarkastelemalla sähkökemiallisia kennoja yleisemmin. Aloitetaan elektrolyysikennosta. Se on kuva vasemmalla. Siinä sähköenergia muuttuu kemialliseksi energiaksi. Kun elektrolyyttina on vesi ja siihen johdetaan sähköä, niin se hajoaa vedyksi ja hapeksi ja vetyyn on varastoituneena kemiallista energiaa. Elektrolyysisen vastakkainen reaktio, eli sähköenergian tuottaminen kemiallisten reaktioiden kautta puolestaan tapahtuu polttokennossa, joka on yhdentyyppinen galvaaninen kenno. Se on tuossa oikealla. Kun polttokennoon syötetään polttoainetta, tässä tapauksessa vetyä ja happea, niin ne tuottavat reagoidessaan sähkövirtaa ja sen lisäksi vettä tai vesihöyryä. Myös akut toimivat vastaavalla tavalla ja ne voivat toimia molempiin suuntiin. Akun latauksen aikana siihen syötetään sähköenergiaa, joka varastoituu akkuun kemialliseksi energiaksi. Ja kun akkua puretaan, prosessi etenee päinvastaiseen suuntaan ja kemiallinen energia muuttuu sähköenergiaksi. Eri akkukennojen ja elektrolyyttisten kennojen sekä polttokennojen välillä on se, että akkukennossa aineet ovat koko ajan itse kennossa. Elektrolyysissä ja polttokennoissa aineita lisätään kennoon ja poistetaan siitä. Se tarkoittaa, että akkukennon täytyy toimia syklisesti, eli sitä välillä ladataan ja välillä puretaan, koska reagoivien aineiden määrä on rajoitettu siellä kennon sisällä. Elektrolyysikennon ja polttokennon osalta sellaista rajoitusta ei ole. Ne siis voivat toimia jatkuvasti niin kauan, kun niihin lisätään reaktiossa tarvittavia aineita. Kenno on elektrolyyserin perusrakenneosa. Käytännössä kuitenkin lähes aina halutaan yhdistää useita kennoja suuremman tehon ja suuremman jännitteen tai mahdollisesti suuremman virran aikaansaamiseksi. Yhdistettyjä kennoja kutsutaan kennostoksi ja sama periaate toimii niin elektrolyysikennoissa kuin polttokennoissa. Yhdistämisen voi tehdä useilla eri tavoilla ja kuvassa on kaksi tapaa. Ylempi tapa on kytkeä ne rinnan, jolloin saadaan niin sanottu unipolaarinen kennosto, ja tämä alempi tapa on kytkeä ne sarjaan, jolloin saadaan niin sanottu bipolaarinen kennosto. Tässä jälkimmäistä tapaa eli sarjaan kytkentää käytetään yleisesti kaupallisissa elektrolyysereissä, eli elektrolyyserikennot on kytketty sarjaan. Kennojen välinen rajalevy on yhteinen kahdelle kennolle, toiselle kennolle se on katodi ja toiselle anodi. Sama levy muodostaa sitten kaksi napaa ja sitä kutsutaankin bipolaariseksi levyksi. Tällä sivulla on kuvia elektrolyyserikennostoista. Vasemmalla olevassa kuvassa näemme, että elektrolyyserikennosto koostuu useista levyistä ja muista kerroksista, jotka yhdistetään pitkillä pulteilla ja puristetaan yhteen, jolloin saadaan kennoja, jotka muistuttavat oikealla olevan kuvien kaltaisia kennostoja. Oikealla puolestaan on koottuna ja käyttövalmiin näköisenä kaksi erilaista elektrolyyseriä. Kuvassa on vain elektrolyyserin sydän eli kennosto, kaikki sen ympärillä tulevat laitteet puuttuvat kuvasta. Tässä kuvassa puolestaan näemme, miltä elektrolyyseri näyttää käytännössä. Tämä on Voikosken Kokkolan laitoksen 3 megawatin kennosto. Kennoston korkeus on suunnilleen ihmisen korkeus. Veden elektrolyysissä on käytössä muutamia erityyppisiä kennoja. Tässä kuvassa meillä on 3 yleisintä. Vasemmalla on alkaalinen kenno, joka on yleisin kennotyyppi käytännössä. Se on saanut nimensä siitä, että sen elektrolyytti on alkaalinen, yleensä kaliumhydroksidi. Keskellä oleva kenno on nimeltään PEM-kenno, ja nimi PEM tulee kennon keskellä olevasta kalvosta, jota kutsutaan protoninvaihtokalvoksi, eli Proton Exchange Membrane, ja siitä muodostuu lyhenne PEM. Oikean puolesta kennoa kutsutaan kiinteäoksidikennoksi, sitä kutsutaan myös korkean lämpötilan kennoksi tai SOEC-kennoksi. SOEC tulee sanoista Solid Oxide Electrolytic Cell. Se toimii huomattavasti korkeammassa lämpötilassa kuin nuo 2 muuta tyyppiä.
Soikennojen toimintalämpötila on 600 ja 800 asteen välissä, kun taas alkalikennojen ja PEM-kennojen lämpötilat ovat noin 50-80 astetta. Käytännössä tuo tarkoittaa, että alkalisen kennon ja PEM-kennoon syötettävä vesi on nesteen muodossa, kun taas kiinteä oksidikennoon syötettävä aine on vesihöyryä. Elektrolyysi ei ole mitään uutta. Elektrolyysiä on käytetty vedyn tuottamiseen yli 200 vuotta ja Suomessakin jo yli 100 vuotta. Voikoski aloitti vedyn tuotannon elektrolyysillä vuonna 1913. Elektrolyysi toimii sähköllä ja aivan alussa sähkö tuotettiin galvaanisten kennojen kautta. Elektrolyysin kannalta merkittävä virstanpylväs oli vesiturbiinin ja generaattorin käytön aloittaminen. Se mahdollisti elektrolyysin suuremmassa mittakaavassa. Elektrolyysi koki nousikauden, joka kesti 1900-luvun puoliväliin asti, jolloin fossiiliset polttoaineet, eli vedyn tuottaminen metaanista höyryreformilla, alkoi kilpailla elektrolyysin kanssa vedyn tuotantomenetelmänä. Fossiiliset polttoaineet valtasivat lopulta markkinat lähes kokonaan, ja vasta viime vuosina elektrolyysi on saanut uudelleen vauhtia. Syy on selvä. Maakaasusta höyryreformilla tuotettu vety tuottaa vetykiloa kohti 5,5 kiloa hiilidioksidia, ja ilmastosyistä halutaan siirtyä pois fossiilisista polttoaineista ja käyttää uusiutuvia energialähteitä, kuten tuulivoimaa ja aurinkovoimaa. Ne soveltuvat hyvin elektrolyysiin. Alkalikennot olivat pitkään ainoa todellinen vaihtoehto. PEM-kennoja alettiin kehittää 1960-luvulla ja kiinteäoksidikennoja 1980-luvulla. Alkalikennot ovat edelleen yleisin tyyppi ja sitä seuraavat PEM-kennot. Kiinteäoksidikennot ovat käytännössä vasta pilottiasteella. Esimerkiksi Nesteellä ja Sunfirella on käynnissä pilotti Rotterdamissa, jossa jalostamolla on tarjolla hukkalämpöä. Sitä voidaan hyödyntää kiinteäoksidin elektrolyysärissä ja saada aikaan parempi sähköinen hyötysuhde. Sana elektrolyysi tarkoittaa karkeasti ottaen hajoamista sähkön avulla. Elektrolyysissä voidaan käyttää muitakin aineita, mutta me olemme kiinnostuneita veden hajottamisesta vedyksi ja hapeeksi. Reaktio voidaan tällöin kirjoittaa näin. Vesimolekyylit plus energia sähkön muodossa tuottavat vetykaasumolekyylejä ja happimolekyylejä. Reaktio voidaan kirjoittaa kahdella eri tavalla. Jos aloitetaan 2 vesimolekyylistä, niin saamme 2 vetymolekyyliä ja 1 happimolekyylin. Jos taas aloitetaan 1 vesimolekyylistä, niin saadaan 1 vetymolekyyli ja puolet happimolekyylistä. Reaktio osoittaa myös oikealla puolella, mikä faasi näillä aineilla on. Sulossa oleva G tarkoittaa gas, eli että ne vapautuvat kaasufaasissa. Vasemmalla puolella tätä ei ole kirjoitettu, sillä vaihtoehtoja on 2. Alkaalikennoissa ja PEM-kennoissa vesi on nestemäisessä muodossa, kun taas kiinteäoksidikennoon lisätään vesihöyryä. Tämä reaktio on itse asiassa yksinkertaistus, koska todellisuudessa tapahtuu 2 puolireaktiota, yksi kummallekin elektrolyytille. Nämä puolireaktiot ovat erilaisia riippuen siitä, minkä tyyppistä kennosta on kyse. Alkalikennon puolireaktiot ovat tuossa kuvan alla vasemmalla, PEM-kennon reaktiot keskellä ja kiinteä oksidikennon reaktiot oikealla. Eli nähdään, että puolireaktiot ovat hiukan oikeanlaisia, vaikka lopputulos eli kokonaisreaktio on kaikissa sama. Yhteistä reaktiolle on, että katodilla muodostuu aina vetykaasua. Englanninkielisessä kirjoituksessa sitä kutsutaan nimellä HER tai HER, sanoista Hydrogen Evolution Reaction. Vastaavasti hapen muodostuminen tapahtuu aina anodilla, ja siksi sitä kutsutaan englanninkielisessä kirjallisuudessa OER:ksi tai Oxygen Evolution Reaction. On helppo osoittaa kemian laskentakaavien sääntöjä käyttämällä, että 2 puolireaktiota yhdessä muodostavat kokonaisreaktion, kuten tässä kuvassa on esitetty. Laskelma näytetään tässä alkalikennolle, mutta sama laskelma voitaisiin tehdä myös muille kennotyypeille. Nyt laskennan aikana tuolla puolireaktiosta häviää termejä, oikeastaan ne siirtyvät tuonne oikealle puolelle. Eli jos katsotaan ensinnäkin nuo punaisella ylhäällä ruksatut
elektronit, niin katodilla tarvitaan 2 elektronia 2 hydroksidi-ionin tuottamiseen, no samalla syntyy vetyä. Ne elektronit kulkeutuu ulkoisen jännitteen avulla hydroksidi-ionien mukana tuonne anodille. No toisaalta katodilla tuotetut hydroksidi-ionit ja sitten ne, jotka on siirtyneet tuonne anodille, niin sinne tultuaan ne hajoavat hapeksi ja vedeksi ja luovuttavat ne 2 elektroniaan. Katodilla tarvitaan lisäksi 2 vesymolekyyliä tuossa alussa ja anodille muodostuu 1, eli reaktiossa kuluu vettä. Ja nyt tämä kierto jatkuu, kun anodilta vapautuneet elektronit siirtyvät ulkoisen piirin kautta katodille ja kun toisaalta elektrolyyseriin lisätään vettä. Edellä mainittujen elektrodien ja elektrolyytin lisäksi yksi kennon tärkeä komponentti on erotin. Erottimella on turvallisuustehtävä, eli se pitää hapen ja vetykaasun erillään. Yhdessä ne muodostavat räjähtävän seoksen. Erottimella on myös sähkökemiallinen tehtävä. Sen täytyy pitää elektrodit sähköisesti erillään toisistaan, mutta samalla mahdollistaa ionien kulku elektrolyytin läpi. Alkalisessa kennossa erotin on huokoinen kalvo ja se on elektrolyytissä eli nesteen ympäröimänä. Alkeiden elektrolyyserissä siitä käytetään usein puhekielessä nimitystä diaphragm. PEM-kennossa ja kiinteäoksidikennossa kalvoilla on kaksoistehtävä. Ne toimivat samanaikaisesti sekä elektrolyyttinä että erottimina. Ja tuosta kalvosta käytetäänkin niiden kohdalla usein nimitystä membrane. Erilaiset kennotyypit eroavat toisistaan monin tavoin, ja yksi eroista on anodin ja katodin välillä kuljetettavien ionien tyyppi. Alkalisesta kennosta ja sen elektrolyytissä liikkuvista natriumhydroksidi-ioneista on jo ollut puhetta. Tässä kennotyypissä tarvitaan emäksinen elektrolyytti ja siksi kennoa kutsutaan alkaliseksi. Tyypillinen alkaliliuos on noin 30% kaliumhydroksidin vesiliuos. Kannattaa huomata, että prosessi kuluttaa vettä, mutta ei juurikaan kaliumhydroksidia. PEM-kennot puolestaan kuljettavat positiivisia vetyioneja, mikä vaatii happaman elektrolyytin. Siksi PEM-kennoissa on hapankalvo, joka on yleensä valmistettu polymeeristä, joka sisältää sulfonihapporyhmiä. Nämä ryhmät tekevät kalvosta protonijohteen, eli ne mahdollistavat protonien siirtymisen kalvon läpi anodilta katodille. Sulfonihapporyhmät ovat vahvoja happoja, joten kalvon ympäristö on kemiallisesti hapan. Aikaisemmin on jo ollut puhetta, että kennon kokonaisreaktio voidaan jakaa 2 puolireaktioon. Nämä puolireaktiot liittyvät siis kumpaankin elektrodin kennossa. Elektrodin potentiaali määräytyy sen mukaan, mikä puolireaktio tapahtuu elektrodilla. Oikeinpuoleinen kuva näyttää useita puolireaktioita ja niihin liittyvän potentiaalin. Potentiaali on annettu standardiolosuhteissa, eli normaalipaineessa ja 25 asteen lämpötilassa. Potentiaalin nollatasona käytetään vetyä. Happikaasun muodostumisreaktio PEM-kennossa, siis sen anodireaktio, on kuvassa hapen ja vedyn välinen potentiaali, eli 1,23 volttia. Se on se jännite, joka tarvitaan, jotta reaktio käynnistyy, ja suomeksi sillä kohtaa puhutaan standardikeinojännitteestä tai minimijännitteestä. Veden ja elektrolyysin tapauksessa minimijännite on aina 1,23 volttia, jos kenno on standardiolosuhteissa. Tämä ei siis koske vain PEM-kennoja, vaan pätee riippumatta siitä, mitä nämä puolireaktiot ovat, kuten seuraavalla sivulla nähdään. Tuo on siis minimijännite. Sillä jännitteellä reaktio lähtee liikkeelle, mutta tuotto on hyvin pieni, mutta niin ovat myös häviöt. Normaalituottoihin päästään vasta, kun kennonjännite on suuruusluokkaa 1,6-2 volttia. Standardijännitteen ja normaalikäytön kennonjännitteen välinen ero häviää esimerkiksi lämpöhäviöihin. Kannattaa huomata, että standardijännite pätee standardiolosuhteissa, etenkin korkealämpötilakennojen toimintalämpötila on aika kaukana siitä. Edellisessä kuvassa olevat standardipotentiaalit on määritelty pH-arvon 0 perusteella.
Elektrodien todellinen potentiaali riippuu pH-arvosta ja tapahtuvista reaktioista. Elektrodin pH vaikuttaa elektrodipotentiaaleihin, mutta ei kennojännitteeseen eli anodin ja katodin välisen potentiaalieron, kuten tuosta kuvasta näkyy. Alkalikennojen kennojännite on sama 1,23 volttia kuin PEM-kennoilla, vaikka elektrodipotentiaalit ovat toiset. Elektrodin potentiaali vaikuttaa puolestaan siihen, mitä materiaalia niihin elektrodiin voidaan käyttää. PEM-kenno, jossa erityisesti happipohjainen elektrodilla on korkea pH, vaatii kalliita jalometalleja selviytyäkseen erittäin happamassa ympäristössä. PEM-kennojen materiaalin hinta onkin todella paljon korkeampi kuin alkaalikennojen. Toisaalta PEM-kennot ovat kertaluokkaa pienempiä kuin alkaalikennot, eli materiaalia kuluu vähemmän. Noin kahden asian lopputulos on kuitenkin, että PEM-kennot ovat kalliimpia kuin alkaalikennot. Elektrodin on oltava sähköä johtava, se on koko toiminnan ajatus. Toisaalta elektrodin tulee olla kemiallisesti stabiili vallitsevassa ympäristössä, joka on hapan tai emäksinen. Sen tulisi myös olla katalyyttisesti tehokas, sillä kemiallisen reaktion halutaan tapahtuvan nopeasti. Elektrodin efektiivisen pinta-alan tulisi siis olla suuri, koska tällä tavoin reaktiota voi tapahtua paljon. Suuren pinta-alan saamiseksi materiaalin olisi hyvä olla huokosta tai mikroskooppisella tasolla karkeapintaista, jotta pinta-ala olisi mahdollisimman paljon. Oikealla oleva kuva näyttää elektronimikroskoopin kuvan siitä, miltä elektrodin pinnalla kannattaisi näyttää. Väitetään, että tehokkaimmat elektrodimateriaalit ovat rubium, iridium, palladium ja platiina, ja että oksidit ovat yleensä vakaampia kuin puhtaat metallit. Näistä iridium-oksidilla on hyvä stabiilisuus ja katalyyttinen tehokkuus. Näin on erityisesti happamassa ympäristössä eli PEM-kennossa. Sen sijaan alkaalielektrolyysissä ei tarvita noin kalliita materiaalia, siinä ympäristössä esimerkiksi nikkeli toimii hyvin. Yksi mahdollisuus on käyttää runkona halvempaa materiaalia ja pinnoittaa se kalliimmalla. Tähän mennessä tarkastelemassamme kuvissa elektrodit ovat näyttäneet yksinkertaiselta kiekolta tai sauvalta, ja näin voi ollakin yksinkertaisissa tapauksissa. Mutta todellisuudessa elektrodi on usein monimutkaisempi. Se koostuu useista materiaalista, joilla on erilaisia toimintoja. Esimerkiksi PEM-kenno, kuten tässä kuvassa on, se koostuu elektrodeista, joissa on 3 eri kerrosta. Vihreällä ympyröity tässä on katodi, ja voimme nähdä, että se koostuu 3 kerroksesta. Elektrodin ja katodin tai anodin käsite voi siis muodostaa kokonaisuuden, tai kuten tässä kuvassa käytetään, katodi on merkitty C-llä ja se muodostaa silloin vain tämän kalvojen pinnalla olevan kerroksen. Tämän kerroksen lisäksi on hukoinen siirtokerros, jonka läpi katodikerroksessa muodostuva kaasu kulkee ulos katodin 3. osaan eli bipolarilevyyn. Se sisältää syövytettyjä kanavia, joiden kautta tämä kaasu kuljetetaan ulos kennosta. Kaikkia 3 kerrosta voidaan siis kutsua katodiksi. Mutta usein termi katodi viittaa vain tähän sisimpään kerrokseen, joka on katalyyttikerros, joka on siis päällystetty kalvon pinnalle. Saman anodin puolella on myös 3 kerrosta. Alkaalielektrolyysissä käytetään usein teräs- tai nikkelielektrodeja, joissa voi olla jokin nikkeliseosteinen pinnoite.